Okei, eli welcome frontlinein täysille noobeille, niin kuin minäkin olin, koska nyt aikaisemmin koskaan pelannut. Eli mikä tämä juttu on, niin mitä kannattaa tehdä ennen sitä. Ensinnäkin yksi, mikä on niin täältä, random battle vaida frontlineen. Näin. Ja sitten ota täältä itsellesi tieli 8, koska tämä pelataan vain tieli 8:lla. Ja katso, että sulla on miesat valmiina niissä. Esimerkiksi täällä, kun paketossa ei ole, niin laita valmiiksi miestät tieli 8:isi. Tossa ja sitten esimerkiksi tuolla LT. Laita miestät valmiiksi. Näin. Sitten nämä toimii niissä. Eli reservet toimii. Eli laita nekin päälle, jos haluat. Sitten frontlineissa täällä näin, niin sulla on ihan alkuun. Sulla on täällä. Sulla on yksi kolikko käytössä, millä saat avattua jonkun näistä. Ja sitten niitä voi myös kehittää sitten aina, kun pääsee tielle eteenpäin. Ja tällainen, mitä mä en tiennyt, niin tästä näin, kun mennään, otetaan tuosta ensimmäisenä vaikka joku mun laiteesta tässä laittiin. Niillä on yksi slotti, mihin voi laittaa jonkun. Eli niillä ei voi valita muut kuin yhden. Yhden niin tuonne noista buffeista, missä mä kerron kohta lisää. Voi laittaa yhden. Kuten näkyy, yhden. Mulla on näillä Inspire. Ja sitten täältä näin, kun otetaan sitten medit. Medeihin voi laittaa kaksi. Mulla on Recon Flight ja Inspire. Näillä. Sitten seuraavana heveihin voi laittaa kolme. Tämä on sellainen hyvä tieto niin, tuohon hommaan. Sitten meillä on vielä TD:t, en tiedä, kaksi. Ja sitten ajatelleihin voi laittaa vain yhden. Eli tämä on sellainen aika tärkeä tieto. Eli ja sitten mitä ne tarkoittaa? Eli sun pitää täältä frontlineista painata kliks ja täältä airstrike, eli sillä se pystyy stunnaamaan ja se tulee nopeasti. Ajattelöitä on siis tehokas, mutta siinä on pieni vajoitus ja sitten tulee kova bombardi. Ei olisi pitänyt kehiteltä maksimiin missään tapauksessa. Engineering, eli sitten saat tuossa lukeekin mitä se tekee. Eli saat niinku nopeammaksi niin käppäämisen recycle, eli lisäplan, eli sulle tulee tavarat takaisin nopeammin ja kaptojen bonuksena. Inspire, tämä on hyvä esimerkiksi autoloideille, paketolle etenkin. Ja niin, tämä olisi ehkä pitänyt vetää tuohon noin. Tässä pysyy visiblenä aika pitkän aikaa. Ja smoke screen, niin tämä on esimerkiksi heavy lyhyvä, kun sä menet aukeen läpi. Sitten mitä sä voit saada niistä? Sä voit saada, jokaista faceista sä voit saada kolme tällaista taukkenia ja 12 maksaa yksi. 3 × 4 = 12. Ja sä voit saada sitten jonkun näistä, minkä haluat sitten. Ja sitten tässä näin niin näkyy mitä saa. Nää on ne millaista niitä auki noita bombardeja ja muita. Bondeja. Vähän rahaa. Ja nämä on sitten niitä, mitkä sulle jää sitten tokeneita, niin kuin millä sä voit ostella sitten tankkeja. Nyt tulee tossa yksi. Ja sitten tuossa on vielä videokin, minkä voi katsoa, niin, tai jos haluaa. Mutta se tärkein homma on tosissaan, että painaa täältä sen frontlinein päälle, koska sitä mä en tiennyt. Ja sitten se aloittaa sillä tankilla, mikä sulla on valittuna. Sitten mä kerron frontlineista sen, mitä mä nyt on keksinyt niin tähän mennessä, kun sitä on pelannut. En ole mikään mestari tässä missään tapauksessa. Battle ja painannut se frontline päällä, sit odottaa hetken. Sä oot joko hyökkääjä tai puolustaja. Eli mä olen nyt hyökkäävällä puolella. Ja. Kaksi nappia, Normandia ja sitten Kraftwerk. Kraftwerk on talvin nappi. Tarkoituksena on tuossa vallattu A, B, C, D, F, eli mä synnyin nyt A-kohdalle. Eli jos tästä katsoa karttaa, mä synnyin tänne alueelle.
tämän kun saa, niin voi edetä seuraavalle. Tämän kun saa, niin voi edetä seuraavalle. Tämän kun saa, voi edetä seuraavalle. Näistä pitäisi kolme kautta. Eli tällainen on tämä alkusysteemi. Ja sä voit ajaa tästä ihan hyvin tänne, tai sä voit ampua tälle puolelle. Mä hirveän paljon eteenpäin tulee mennä, koska olin haitillaan niin, jos mä tulee näkyviin. Ja tänään näkyy superjuttu, tai tää 200 sekuntia on tuossa latausaika. Ja mä yritän jostain täältä vähän sivummasta päästä ampumaan tonne A:lle, koska niin me ollaan hyökkäämässä. Tai sinne A:n taakse. Tai vaikka jostain tästä. Tähän normaalisti pelataan sitten tässä vaiheessa. Pysy. Me eipä tullut juuri kattaa makea siihen, mutta ehkä jotkut muut ampuu siihen kanssa. Tuolla on tollanen alue, minne olisi hyvä saada tuolta. Ja Zone B contested. Toivottavasti mä nyt osuin siihen. Eli meidän pitäisi vallata. Tuo on vähän lähellä tuo nelinjalan, siksi se on vähän ärsyttävä. Pitäisi ottaa pois sieltä, jos saattaisi saamaan. Roketto. Vähän ylemmäs vaikka sitä linjaa siihen pahemmin. Mä en tykkää yhtään noista raketoista. Ei jos on. Tosi täältä tää asuu. Sen jälkeen mä sijaan tonne. Sitten tässä tarkoituksena on saada itsensä generaaliksi, eli että mitä enemmän sä oot pisteitä sun muulta, niin sitä enemmän sitten se on niinku rankit, vaan täältä kyllä pivaa, private. Pitää vaihtaa varmaan tuota toi tonne. Tuo kamera on kohta. Siinä auttaa verki. En ole varma, toivottavasti. Ja sit on sellainen korjauspaikka, niin sit saat ammustäydennystä tai hipaitäydennystä. Toimii kerran 5 minuutissa omalle tankille. Sitten aeroskautti tuonne. Toivottavasti ei tulla valoihin, kun yrittää päästä itsekin vähän käppimään. Au.
captured zone A. Air support incoming. Älä töni mua. Our reinforcements have arrived. No, nyt ollaan seikatti. Eli toi nousee tuomaan pikkuhiljaa ylöspäin, että mitä enemmän sitä on, sitä parempi. Ja siitä saadaan sitten rankkeja, rankista saadaan pisteitä. Ai ai ai, oli huono laukaus. Sanoisin tai jotain aikaiseksi. Se kuoli. Ajo alas. Ai ai ai, hinta nousu. Ei tuolla skorpio. En osunut mihinkään, voi paska. Rokettoja ei tänä ampua. Toivottavasti oli jäsenä. Air Scout is ready. On sitten vähän scouttia. Zone C has been captured. Extra time has been added. Mutta toiselle puolelle. Hokki. Ei tarvitse osu. Progetto. 19 hipaa ja siinä on mun selvä kohde. Au. On siinä yläpuolellakin joku. Heti vaan kun tästä pystyisi, niin täällä on joku. Ei vielä kun näkee sen, niin laukasta. Miten se on päästä nyt hyökkäämään jonnekin niin eteenpäin? Sitä ei alkaa ketään eikä mitään näkyvissä. Ei mennyt mitään yksittäistä kuljauskoita. Ai kato, tuolla tulee kiva kohta.
reinforcements have arrived. We have captured Zone D. Extra time has been added. Vähän hidasta tää peli tää hetkellä, mutta... Air Scout is ready. Hyvä. Tuolla ylhäällä näkyy nuo tykit, eli niitä on 5 kappaletta. 3 niistä pitää tuolta voittaa. Ja sitten tossa näkyy mun vajatankit, eli se jos mä kuolen, niin mulla on 2 tankkia käytössä. Ja pystyis vaanamaan 2 kertaa. Ai kato, mulla loppuu kuulat. Tavalliset kuulat siis. Eli nyt käydä hakemassa tuolta. Heti kun ollaan ammuttu vieläkin on. No. Hyvä. Toivottavasti ei kuolla tässä. Ei. Taas näin näkyy, niin tulee täyteen nämä kuulat. Ja samaa tuli myös hipaita täyteen. Tuo näkyy kakkostykki. Mun pitäisi kuolla, että mä pääsin näyttämään joku muukin näistä. Ykkönen, mä en ala lapukulta. Hitto vielä. No nyt laitetaan sitten hetken aikaa. Tuolta eestä.
Reinforcements have arrived. Objective 2 reached. Aha, 6 tunnit. Oho. We have captured Zone E. Air support incoming. Nyt helvettiin tästä. Yritän auttaa nyt vielä toista puolta. Nyt saada se vähän lisää aikaa myös. Ajaa nyt kun olisi lentosysteemi, niin sekkaan, niin se on kaiken näkyviin. Kapteeni. Air Scout is ready. Objective 2 reached. Zone F contested. No niin, nyt ensimmäinen on General. Siitä saa siis se taistelijan pisteitä. Mä haluaisin vähän vaihtaa tankkia tässä vaiheessa. Mut se ei onnistu mut kuolemalla. Mä en näy tästä ollenkaan. Vitoselle.
Our reinforcements have arrived. Laitas katsoa, jos pääsee pitosalle. Defender. Nyt mä oon valoissa. Ei siinä saa haittaa mitään. Nyt tulee sitten seuraava tankki. Ready for deployment. Aha, player enemy reached. Tuolta sitten. Facciamo gli vedere chi comanda! Just niin. Tuossa noin näkyy tuo plus ykkönen tuolla, se, että se on paja takki on tullut siitä. Objective 4 reached. No, tuoli jossa 500 metrin päässä on ykkönen. Toivottavasti toinen tie mun takana suoraan. Mäpäs näytän tuohon ykköseen toivottavasti, että mihin sitä pitää ampua. Eli niin kuin näkyy punaista. Objective 1 reached. Keltaista. Oi vai. Rimbalzato. Centrato. Mitäs tulee pisteitä? Ui ui. Ei vitsi, mulla tykki toinen yks... No ei se mitään. Mun noin tosta menee läpi tosta tykistä noin. Ja sitten toinen mikä mistä menee, niin sitten siellä takana saa sitten niinku ilmastointiluukut. Okei, tuolta ei mennä. Mennäis tuolta ja mennä jollain niinku hevillä.
have arrived. Period. Pois tieto. No, hyvä. We have destroyed objective 2. Hyvä, vanhemmin. There's one left. Yksi pissarja tuottu. Aloissa. Sillä ylittömä on aika hankalainen. Leikkaisin. Hyvä. Näin. Eli tällainen toi... No en päässyt majoriksi vaihittaa. Eli huono peli. Tosi huono peli. No, mä olin liian pitkä ajatella. Anyway, nyt tulee sitten kapteeni, joo, se ei ollut noin malkata. Ja sitten saatiin aika päästiin kutoselle. Master ja Strike ei tule yhtään, mitä se meinaa. Aivan sama. No joo, mä tuosin sinne hintiinkin. Niin saatiin tollanen. Ja sit tossa näkyy niinku nää, mitä siitä tuli kaiken kaikkiaan, niin jos kakkosella ei tullut juurikaan mitään, koska mä ehtin ampukaan sillä vissi oikeastaan ollenkaan. Tossa on Loganella, hitto kun mä menin ampumaan, että kulta kuoli jo vahingossa. Ja sitten Progetolla, termisillä mitään. Ne on termisillä jotain. Eli tällainen. Ja sitten tämä on jaettu niinku neljä viikon osaa ilmeisesti jollain tavalla. Niin Frontline 4 Stages Steel Hunters. Mä en sitten tiedä, minkälainen se on. Ja sitten... Joo, nyt ollaan Stage 1. Niin joo, nyt mulla oli näitä. Eli nyt mulla on 2 pointtia käytössä. Ja Inspiring mä haluan korkeammalle, kiitos. Ja toteas, kun ikinä pitänyt ottaa. 40 sekuntia riittää kyllä pääsevän paikasta toiseen. Lisää inspireja. Jes. Tuossa vaiheessa ollaan. Tavoite olisi... Au. Tuolla. 10. Näin. Tällainen. Jos jotakuta jaksaa kiinnostaa tää. Jotkut tykkää, jotkut ei. Yeah.
Boom. Boom. Uudes. Ah, oh, tuli kaikki. No, se meni ihan kivasti. Pidetään taas sama linja. Hetken mä sain pidettyä sitä. Joo, täällä sitten taas nämä kaikki. Tää ei mennyt niihin. Oi paska. Okei, toi on menetetty. Ja nyt mä en haluaisi mennä tankkeja enää. Tuossa sektori meni siinä.
tosta ja tosta välistä. Tuo noin pois. Artillery is ready. Entäs hakennut? STL VTS Skorpioni. Zone E under attack. Zone D under attack. Minkäs teet? Tässä on tullut vähän liian helppo voitto. Ui. Hei, mikä mun hiirtaus vaivaa? Voi vittu. Hei. Hiili. Noniin. Saadaan aplotiot ja mun näkyviin tuota.
hiihtää niiden taakse. Todennäköisesti ei ole tosta. Tuli vähän pitkä kieltä, että kyllä. Mutta joo, siinä kummatkin mapit. Oi oi. Mun ei nyt pääse kovin pitkällekään niin. Joo, niin, tolle. Tälle nää. Mitäs mulla heveellä oli? Smokki, liikonin aaltelun. Smokki, liikonin ja aaltelun. Noniin, noita oot puuttu. Eli näin. Tällainen on toi frontline.